No niin, oikein. Mukavaa huomenta. Aikainen herätys ja eilen aika pitkä ilta Benin kanssa lähdettiin täältä talolta vasta ennen puolta yötä kotia kohden ja mentiin aika pitkään eilen. Päivä sai ainakin julkisuudessa aika yllättäviä käänteitä. Ei se meille tietysti niin iso yllätys ollut. Viime maanantaina eduskuntaryhmä jo käsitteli tätä sote-asiaa ja oli aika hyvin tiedossa, että tässä on perustavaa laatua oleva ongelma meidän ja keskustan välillä. Se oikeastaan kilpistyy aika hyvin tämmöiseen kuvaan, missä on pohdittu, mikä olisi paras sote-alue. Tässä on 3 erilaista haarukkaa, 4-5 aluetta, 10-12 aluetta, 15-19 aluetta. Ja sitä, miten se vastaa esimerkiksi yhdenvertaiseen palvelujen saatavuuteen. Jos alueiden määrä menee yli 12, niin pudotaan jo erinomaisesta vain tyydyttävää. Tuottavuus, vaikuttavuus ja kustannusten hillintä, mitä nimenomaan pääministerikin on peräänkuuluttanut. Jos alueita olisi vain 4 tai 5, eli niin sanotut ervat, silloin saavutettaisiin paras kustannushyöty, 10-12kin hyvä. Jos mennään sinne 15-19, niin heikko. Eli ei enää saavuteta sitä keskeistä tavoitetta, eli kustannusten nousu hillintää ja toisaalta sitä, että me saavutettaisiin se 3 miljardin vaje. No sitten on soveltuvuus muihin itsehallintoalueen tehtäviin, tyydyttävä, erinomainen, tyydyttävä. Eli itse asiassa se maakuntamalli ei edes toimisi niissäkään, jos me halutaan sinne yhdistää erilaisia muita itsehallintoalueen tehtäviä. Eli haluttaisiin luoda sellaista maakuntahallintoa, niin siinäkin paras olisi tämä 10-12. Ja kansanvaltaisuus, no siinä 4-5 pääsee hyvään. 10, 12, 15, 19 erinomaiseen. Eli niissä kansanvaltaisuus, eli kansalaisten ääni kuuluisi hyvällä tavalla. Ja tästä itse asiassa tässä hommassa on nyt kyse. Eli yksikään asiantuntija, sosiaali- ja terveyspuolen asiantuntija, ei ole todennut, että 18 aluetta, mitä pääministeri nyt ajaa, olisi niin kuin paras ratkaisu, taikka että sille löytyisi yhtään puoltavaa perustetta sote-asioissa. Sen sijaan sosiaali- ja terveysministeriön, keskustalaisen ministerin johtaman ministeriön asiantuntijaryhmä jopa varoitti meitä poliitikkoja tekemästä yli 12 aluetta. Nyt me ollaan siinä tilanteessa, että eilen pääministeri teki tästä hallituskysymyksen ja se tarkoittaa silloin sitä, että on mahdollista, että hän kävelee tasavallan presidentin luo ja pyytäisi eroa omalle hallitukselleen. Mä en itse vielä halua uskoa sitä, että pääministeri pyytäisi itselleen eroa ja omalle hallitukselleen tämän tyyppisessä kysymyksessä, missä kyse on siis vallasta ja alueista, eikä laadukkaista palveluista, yhdenvertaisista palveluista. Ja viime yö on käyty neuvotteluja valtioneuvoston linnassa ja nyt aamulla on sitten yhteenvedon aika. Ja hetken kuluttua me kokoonnutaan eduskuntaryhmän kanssa pohtimaan, että miten tästä edetään, mutta on mahdollista, että olemme ensi viikolla oppositiossa ja tätä maata johdetaan jollain erilaisella ryhmällä. Se ei ole Suomen kannalta kyllä hyvä. On tosi vaikeat ajat ja mä toivon, että järki voittaa tässä vielä ja pääministeri kantaa sen tehtävän, mikä hänelle on tärkein, pitää hallituksensa kasassa ja laittaa talous kuntoon ja uudistaa Suomea. Siihen kokoomus on valmis ja kokoomus ei ole lähdössä hallituksesta mihinkään. Joskus asioiden ratkaisun pääseminen vaatii pihtisynnytystä ja nyt voi sanoa, että soten kanssa sellainen koettiin. Viime yönä ratkaisun päästiin ja pitkät neuvottelut tuottivat tuloksen, jonka yksityiskohdat julkistetaan vasta ensi maanantaina kello 13 valtioneuvoston virallisessa tiedotustilaisuudessa, mutta tänään eduskunnassa kokoonnuttiin
kokoomuksen eduskuntaryhmän kanssa päättämään asiasta. Ja kyse on siis ratkaisusta, jossa syntyy Suomeen 18 itsehallintoaluetta ja 15 sote-aluetta. Eli aivan siihen ei päästy, mitä tietysti tavoiteltiin, mitä asiantuntijatkin pitivät parhaana, mutta nyt kompromissi on tällainen. Yksi iso juttu, mikä on nyt jo julkisuuteen tästä kokonaisuudesta annettu, mikä tänään on kokoomuksen eduskuntaryhmässäkin hyväksytty, niin on se, että tämä malli tuo osana valinnanvapauslainsäädännön. Se tarkoittaa sitä, että tulevaisuudessa vuodesta 2019 eteenpäin me voidaan itse valita, halutaanko me käyttää julkisia palveluita, halutaanko me käyttää yksityisiä palveluita vai sitten kolmannen sektorin tuottajan tuottamia palveluita. Ja tämä on iso juttu ja tämä tulee säästöjä tuomaan merkittävästi, mutta ennen muuta takaamaan sitä, että meillä pääsee hoitoon silloin, kun hoitoa tarvitaan. Eli aika paljon tässä on tapahtunut nyt muutaman päivän aikana ja vähän kipeiltykin tämän asian kanssa, mutta isot asiat vaatii perusteellista pohdintaa ja läpikäyntiä. Ja tämäkin uudistus on sellainen, että tulee säteilemään kyllä tosi pitkälle tulevaisuuteen tässä maassa. Me tavoitellaan tällä itse asiassa 3 miljardin euron kustannusten kasvun hillitsemistä, eli kasvut lisääntyisi merkittävällä tahdilla, jos mitään ei tehtäisi. Ja tällä tavoitellaan nyt sitä, että me päästään niitä kasvupaineita hidastamaan 3 miljardilla eurolla. Päästäänkö siihen, sen aika näyttää. Paremmin oltaisiin päästy pienemmällä sote-alueen määrällä. Itse pohdin sitä 5 sote-aluetta ja sen rinnalla sitten 18 maakunnallista itsehallintoaluetta, mutta nyt kompromissi on tämä ja tällä mennään eteenpäin. Ja tässä on paljon työtä vielä jäljellä, mutta kokoomuksen eduskuntaryhmä tämän aamulla meidän lauantai-aamun kokouksessa siunasi ja näillä askelmerkeillä voidaan nyt eteenpäin mennä.